Tervetuloa takaisin Kestävän kuvataiteen päivän ohjelman pariin. Seuraavaksi julkaistaan Vihreä taide nettisivu ja laskuri. Tervetuloa Vihreän taiteen projektipäällikkö Saara Korpela Frameista ja Saara Salminen Sitovisesta. Tervetuloa. Yes. Kiva olla täällä tänään. Eli nyt on vuorossa hieno hetki täällä meidän Vihreän taiteen hankkeessa. Ja tätä on valmisteltu jonkin aikaa. Raija täällä kertokin, että tämä alkoi siitä, että käytimme muutamia päiviä siihen, että teimme tällaisen hienon hakemuksen nimellä nykytaiteen digitaalinen ekolaskuri. Ja sen jälkeen ollaan tehty yhteistyötä verkoston kanssa, ohjausryhmän kanssa ja ensin saatiin vihreä paletti ja nyt se on muuttunut sitten vihreäksi taiteeksi. Tämä Vihreän taiteen sivusto on tarkoitettu koko kuvataiteen kentän käyttöön ja sen tarpeisiin, erityisesti organisaatioiden tarpeita silmällä pitäen, mutta siis kaikille muillekin. Se on nimenomaan alusta, eli elävä sivusto, jota voidaan täydentää ja kehittää eteenpäin. Tämän verkkosivun suunnittelun perusajatuksena on ollut, että se on kaikille avoin ja ilmainen. Ja jotta käyttämiseen on mahdollisimman matala kynnys, sivuston käyttöön ei tarvita myöskään rekisteröitymistä eikä mitään salasanojen muistamista. Siinä on se hyvä puoli, että se vähentää myöskin sivustoon liittyvän työn määrää ja tekee alustan ylläpidosta edullisempaa, mikä on nykyisessä rahoitustilanteessa tosi kiva asia. Frame on luvannut pitää huolta tästä sivustosta tulevaisuudessa ja me ollaan nyt yritetty suunnitella tämä tulevaisuus sellaiseksi, että ylläpitokustannukset on sitten mahdollisimman alhaiset. Tässä meidän laskurissa, meidän verkkosivulla on sekä laskuri, että sitten täältä löytyy verkosto. Verkostolle oma osio. Ja tämä verkkosivu on tehty palvelemaan tämän verkoston tarpeita. Meillä oli ihan alkuperäisenä ajatuksena oli tosiaankin tämä nykytaiteen digitaalinen ekolaskuri, eli laskuri ja räätälöidyt vinkit. Mutta tässä matkan varrella meille on tullut myöskin sivusto, jonka otsikko on verkosto. Sitten meillä on hyvät käytännöt, jossa on tällaisia räätälöityjä tai tämmöisiä ehkä ajatuksia siitä, että miten olisi hyvä toimia. Ja tähän toivotaan sitten myöhemmin tämmöisiä konkreettisia esimerkkejä eri toimijoiden omista kokemuksista ja parhaista käytännöistä. Ja yksi hyvä iloinen asia on se, että verkkosivu julkaistaan nyt sekä suomeksi että englanniksi. Ja hanketta on ollut kiva tehdä Positive Impactin kanssa, joka on nykyisin osa Sitovisea. Sivuston ulkoasun on suunnitellut Hanna Linkola ja laskurin on laatinut Saara Salminen, jolle annan nyt puheenvuoron. Kiitos. Yes. Eli mä ajattelin, että mä näytän teille nyt, että miten tätä laskuria käytetään. Mä toivon, että fontti on tarpeeksi iso teille. Eli täältä löytyy ohjeita, jotta voi käyttää tätä kanssa itsenäisesti, ettei tarvitse nähdä tätä mun demoa. Mulla laitetaan tänne vaikka, mä oon itse Mac-käyttäjä, niin tää on hämmentävä. Laitetaan tänne esimerkkitietoja. Ja tässä voi valita, että onko näyttely, galleria tai museo, tai sitten voi myös laskea taideteoksen ympäristövaikutuksen. Ja mä laitan tänne nyt jotain esimerkkilukuja. Jes, niin nyt laskelman perustiedot on tuolla tallennettuna. Ja tosiaan niin, vaikka tähän ei tarvitse kirjautumistietoja, niin tämä on IP-osoitteen pohjainen. Eli kun tämän tietokoneen käyttäjä menee samalla selaimella tälle sivulle, niin nämä tiedot tulee tallentua tänne. Et joka kerta ei tarvitse syöttää uusia juttuja, mutta jos vaihtaa vaikka konetta tai selainta, niin silloin pitää syöttää noin uudestaan. Sitten lisätään tänne vähän tietoja. Eli täällä löytyy tarkemmat ohjeet jokaisen eri osion
alle. Nämä osat on valittu sen perusteella, mitkä on taidealan suurimmat päästöt. Eli liikkuminen ja kuljetukset on todettavasti suurin päästölähde tällä alalla. Ja sitten on myös energiankulutus, hankinnat, materiaalit ja jätteet. Niin jos te aloitatte teidän ympäristövaikutuksien laskennan vasta tällä laskurilla, niin sitten vähintään ainakin liikkuminen ja kuljetukset ja energiankulutus kannattaa laskea. Niin saa vähän osviittaa, että missä päin mennään. Mutta sitten lisätään tänne vähän tietoja. Valitaan vaikka, että henkilökunta on matkustanut henkilöautolla. Lisätään tänne vaikka 100 kilometriä. Niin tässä näkyy hiilijalanjälki. Valitaan semmoinen, jossa on toi materiaalijalanjälki kanssa. Eli näitä hiilijalanjälkilaskureita on hirveästi netissä jo valmiiksi. Mutta se, mikä on poikkeavaa tälle vihreän taiteen laskurille, on se, että tässä on myös materiaalijalanjälki. Ja hiilidioksidipäästöt mittaa, että miten vaikutetaan ilmastonmuutokseen ihan suoraan, niin kuin, että miten ne vaikuttaa ilmastoon. Mutta sitten tämä materiaalijalanjälki näyttää vähän, että kuinka paljon eri luonnonresursseja on käytetty. Eli jos me katsotaan muokkaa, tässä voi myös muokata tietoja, jos haluaa vaihtaa. Niin täällä on abioottinen, joka on siis eloton materiaali, vaikka kivi tai muut kivimateriaalit. Sitten on bioottinen, joka on elollinen materia, vesi, että kuinka paljon vettä tähän menee, ja sitten ilma, jota käytetään vaikka jossain prosesseissa ja tällaista. Niin tämä antaa sitten vähän laajemman ymmärryksen siitä, että miten meidän kulutustiedot vaikuttaa luontoon. Sitten lisätään vaikka jätetietoja tänne. Otetaan sekajäte, ihan perus, ja laitetaan vaikka 100 kiloa. Niin sitten tänne loppuun niin tulee nämä tulokset. Ja tuossa näkyy hiilidioksidiekvivalentit, eli silleen, että se laskee kaikki kasvihuonekaasut mukaan, eikä vaan hiilidioksidi. Niin ne näkyy tuossa oikealla olevassa kaaviossa. Ja sitten tässä näkee myös numerot. Ja tässä voi huomata, että jätteet, niin hiilidioksidipäästöt on hirveän pienet, mutta koska kyseessä on sekajäte, niin nämä materiaalit, mitä on käytetty, on tosi korkeat. Eli tälleen voi just vähän ymmärtää, että miten vaikuttaa luontoon. Niin jos me vaikka muokataan noita jätetietoja ja laitetaan vaikka, että me ollaan lajiteltu muovijätteisiin, ne on pakkauksissa, muovipakkaukset ja 100 kiloa, niin saadaan tollainen luku. Ja laitetaan vaikka vielä energiajäte. Muokataan vielä toi tieto. Ja tosta vielä 50 kiloa. Noin, tää on tosi menevä esitelmä. Poistetaan vielä toi sekajäte. Niin nyt me nähdään, että tää on näköjään vähän huono esimerkki, kun tuossa nyt edelleen toi 30 kiloa. Kokeillaan päivittää, että jos se muuttuu. Noniin. Noin 2 esimerkkiä oli näköjään vähän huonot arvot, mutta kuitenkin tälleen voi niinku selvitellä, että mitkä on parhaat toiminnot ja miten itse voi valita, että miten haluaa vaikuttaa luontoon. Ja vielä yksi tärkeä juttu täällä on, että kun lisää näitä tietoja, niin täällä on vinkit kestävämpään tulevaisuuteen. Niin just tämä, mistä Saara puhui, että meillä on näitä vinkkejä, niin ne tulee tähän kulutustietojen alle. Ja tämän avulla voisit työstää omaa kestävyystyötään eteenpäin. Mutta katsotaan sitten tulosraporttia. Eli tämän voisit tulostaa vaikka oman toimiston seinälle tai vähän niin kuin omaksi raportiksi. Tämä ei kuitenkaan ole mikään virallinen raportti, koska tässä ei ole kolmatta osapuolta, joka niin kuin hyväksyisi sen, mutta esimerkiksi sitovisen kautta niin voidaan yhdessä katsoa sitten, että miten nuo tiedot on syötetty. Mutta tästä näkyy sitten, että paljon näitä hiilidioksidipäästöjä on ja sitten myös, että paljonko materiaalia on kulunut. Ja koska kaikki ei ole tai hiilijalanjäljen ammattilaisia, niin me ollaan myös suhteutettu tänne, että miten nämä päästöt suhteutuu keskivertosuomalaisen vuosittaiseen hiilijalanjälkeen.
ja kans, että kuinka monta kilometriä näillä samoilla päästöillä voi ajaa perushenkilöautolla. Sitten jos mennään vielä vähän alaspäin, niin täällä on myös samat vertailut keskiverto suomalaisen vuosittaista materiaalijalanjälkeä kohden. Tämä laskuri on tehty sitä varten, että voi suunnitella kans, että miten tuottaa näyttelyitä tai minkälaisia vaikka kierrätyssuunnitelmia voi olla omassa museossa tai galleriassa. Et me suositellaan, että tätä käyttää niin jälkikäteen tsekkaamaan, että mitkä päästöt oikeasti tuli, kuin myös siihen suunnitteluvaiheeseen. Ja vaikka jos miettii, jos me otetaan täältä materiaalit, jos on rakentamassa näyttelyn rakenteita, niin täältä voidaan ottaa puumateriaalit ja tietää vaikka, että tullaan ostaa 10 kiloa jotain. Ja sitten miettii kuitulevyn ja kovalevyn välillä. Niin tässä me nähdään, että okei, tulee 8 kiloa hiilidioksidia ja sitten noita muita aika lailla. Mutta sitten sen voi vaihtaa vaikka kovalevyyn. Sitten nähdään, että okei, että tuolla on pienemmät päästöt, niin valitaan mieluummin kovalevy. Ja sitten tallennetaan. Niin tälleen voi sitten toivon mukaan luoda kestävämpää kuvataiteen alaa tällä laskurilla. Ja mä en valitettavasti ehdi nyt jäämään rupattelemaan nyt tämän tapahtuman jälkeen. Olisi tosi kiva kuulla palautetta ja jutella teidän kanssa, mutta saa laittaa viestiä mulle sara.salminen@sitovisa.com tai sitten voi myös laittaa LinkedInissä viestejä mulle, jos on jotain kysyttävää tai palautetta voi myös antaa näistä. Kiitos. Onko meillä vielä aikaa, että jos nyt on jotain kysyttävää? Tai paljon aikaa meillä on? Ei ole, ei. Sitten mä annan Iidalle. Yes, kiitos paljon Saara ja Saara. Saataisiko me meidän diat? Kiitos. Sitten siirrytään kuinka sen teitte, kuinka sen teemme -osioon, jossa kuulemme 8 lyhyttä puheenvuoroa ekologisen kestävyyden edistämisestä. Tässä kohtaa myös muistutan, että lounas on 12:45, jos täällä on muita innokkaita lounastajia. Ensimmäisenä kutsuisin puhumaan täällä. Kuvataiteilija ja Helsingin taiteilijaseuran puheenjohtaja Satu Kallio-Kuusin. Kiitos paljon. Katsotaan sulle vielä nämä diat. Yes. Joo, terve. Mä oon Satu Kallio-Kuusi, niin kuin tuossa jo kerrottiinkin, ja mä oon kuvataiteilija. Ja kerron tässä nyt erittäin tiivistetysti tästä omasta ekologisesta taiteen tekemisen tavastani. Mä oon toiminut kuvataiteilijana jostain 1998 lähtien ja mulle on ollut tärkeää aina se, että mä oon käyttänyt jotain kierrätysmateriaaleja. Mä oon ollut kiinnostunut tutkimaan myöskin niin kuin erilaisia aitoja luonnonpigmenttejä ja tehnyt sitten itsekin niitä värejä tässä viime vuosina. Mä oon mun ensimmäiset koulutukseltani maalari-artesaani ja erikoistunut erikoismaalaamiseen näin. Niin olen oppinut jo siellä opinnoissani tekemään itse kaikki maalit ja tutustunut näihin luonnon pigmentteihin ja niiden käyttöön. Eli sitten kun mä oon kuvataiteilijaksi ryhtynyt, niin sitten on tosiaan löytänyt helpostikin sitten niitä ekologisia tapoja. Tuossa ekassa kuvassa, mikä nyt vilahti tuosta, kun vahingossa menin eteenpäin, niin siinä oli tommonen, hetkinen, miten se menee nyt takas tonne. Näin, Ani, ei, hetkinen, meneekö se tuosta nuolesta? Joo, tässä on mun viimeisimmästä näyttelystä tuolta Virosta, Tallinnasta, Ars Kunstilinnakin projektroomista kuva tällaisesta teoksesta, jossa mä oon käyttänyt Kansallisoopperan vanhaa lavastekangasta, ihan pellavakangasta oli
oli menossa kaatikselle, niin sain sen sieltä pelastettua. Ja olen ihan siihen sitten maalannut ja olen käyttänyt siinä tällaista luonnon pigmenttejä, joista on valmistanut tällaista eräänlaista soijatemperaa. Eli siinä käytetään ihan niin kuin luonnon pigmenttejä ja sitten soijamaitoa. Eli se on itse asiassa aika yksinkertaista tehdä itse niitä värejä. Ja sitten tässä toisessa kuvassa tämä teos oli siellä samaisessa näyttelyssä. Tämä on tämmöinen 9-osainen sarja, missä mä käsittelin itse asiassa niin kuin, suomalais-ukrilaisia pyhiä puita. Koko tässä näyttelyssä oli vähän niin kuin sama teema. Ja sekin liittyy tähän mun ekologisuuteen tai siihen, että kun mä oon tutkinut näitä väriasioita, niin mä oon niin kuin palannut takaisin, löytänyt omille juurilleni. Ja nämä kaikki värithän on oikeastaan niitä, joita on käytetty jo niin kuin aikoja sitten. Ja siinä mielessä niin kuin palannut takaisin myös niihin alkuperäisiin käytäntöihin, miten värejä tehdään. Tässä mä oon käyttänyt tosiaan, mä oon itse tehnyt puolukalehdistä, jäkälästä ja punajuuresta värejä ja maalannut niillä tämän teoksen. Mä oon myöskin sitten Karjalan kirjontaa tähän yhdistänyt. Siinä sitten olen kirjonnut suoraan tähän paperiin. Elikkä mulla niin kuin tämä on aika semmoinen itsestäänselvä ja luonnollinen tapa ollut aina tehdä taidetta. Että mä en ole oikeastaan voinutkaan tehdä muulla tavalla, koska minulla ei ole ollut siihen varaa. Eli mä niin kuin korostan tässä ekologisessa valinnassa myöskin sitä, että se on yleensä huomattavasti edullisempi taiteentekotapa kuin joku, että ostat kaupasta valmiita maaleja. Eli tämä on siinäkin mielessä erittäin suositeltava kuvataiteilijoille, jotka ovat yleensä aika pienituloisia. Niin. Oikeastaan tässä oli nyt näistä aiheista se, mitä mä olin ajatellut tässä puhua ja annan puheenvuoron seuraavalle. Kiitos. Kiitos oikein paljon, Satu. Seuraavaksi kuulemme Eero Merimaalta. Hän opettaa kuvanveistoa ja vetää nykytaiteen tutkimusryhmää Turun ammattikorkeakoulun taideakatemiassa. Ole hyvä, Eero. Kiitos. Joo, kiitos. Hauska olla täällä ja tulin kertomaan teille nyt tämmöisestä projektista nimeltä Veistos hiilivarastona, jota mä nyt on vienyt eteenpäin tässä viimeiset ehkä 3 vuotta. Ja Veistos hiilivaraston on konseptimuotoinen teos, eli tämä voi toteutua eri muotoisena ja eri tekijöiden toimesta erilaisissa tilanteissa. Ja kantavana ajatuksena tässä on ollut ihan lähtökohdistaan asti se, että toimitaan hyvin yhteisöllisesti. Tämä on yhteisöllisesti rakentuva projekti. Ja tässä on meillä kuvana vasemmalla puolella, antaa ehkä vähän osviittaa materiaalista, mikä on ikään kuin keskiössä tässä hommassa. On Topinpuiston kiertotalouskeskuksesta tämmöinen jätehakkuukone, joka muuttaa jätepuuta, jota asiakkaat tuovat alueelle, niin tämmöiseksi puruksi, jota käytetään kaukolämpöverkon polttoaineena. Ja tässä oikealla puolella on sitten tämmöinen jalostuneempi muoto tästä kyseisestä materiaalista, Fanny Varjon tekemä Veistos Puppet, joka oli osa tätä, tai on osa tätä hiilivarastoprojektia. Ja tämä lähti tosiaan liikkeelle tämmöisen pedagogisena projektina mun opiskelijoiden kanssa tuolla Turun taideakatemian kuvanveiston puolella. Ja opiskelijoiden kanssa haluttiin ottaa ikään kuin tämän tyyppiseen aika latautuneeseen materiaaliin, tähän jätemateriaaliin tai polttoaineeseen jonkunlainen suhde. Ja me
Käytiin Topinpuiston kaatopaikalla, saatiin sieltä erilaisia materiaaleja ja tutkittiin niiden mahdollisuuksia ikään kuin käyttää taiteen tekemisen matskuina, mikä tietysti on tämmöinen taiteilijoiden pitkään käyttämä traditio, eli kaavitaan materiaaleja, mistä niitä löytyy ja jalostetaan niitä eteenpäin. Mulla itselleni tässä oli vahvana ajatuksena tämmöinen tietotyyppinen, vähän voisi sanoa ehkä niin kuin alkemiallinenkin prosessi, ajatus, missä tämmöinen niin kuin hyvin vähäarvoinen materiaali ikään kuin pystyy rikastumaan tai jalostumaan taiteellisen prosessin aikana eteenpäin. Ja tämän pedagogisen kokeilujen jälkeen mä tein tästä sitten ensimmäisen ikään kuin näyttelyprosessin varsinaissuomalaisten taiteilijoiden kanssa. Tässä on kuva tästä Veistos hiilivarastona installaatiosta. Tässä oli mukana 37 varsinaissuomalaista taiteilijaa ja kaikki käyttivät tätä tällaista kierrätysmateriaalia, kaatopaikalta saatua materiaalia ja veivät sitä eteenpäin veistoksiksi. Kantavana ideana tässä oli tutkia myös arvonmuodostusta tässä prosessissa. Eli me pyrittiin ikään kuin luomaan tämmöinen tilanne, missä tämä polttoaine, kierrätetty puumateriaali viedään eteenpäin taideteoksiksi ja se mahdollistaa ikään kuin uuden tyyppisten resurssien keräämisen sitten taas ikimetsien suojelua varten. Eli idea oli se, että nämä teokset on myynnissä tässä varastossa ja ne varat, mitä siitä sitten ikään kuin vapautuu, niin voidaan käyttää metsien tai soiden suojeluun. Ja mulla oli tässä pikkusen jotain numeroitakin. Tuo pitää sisällään 790 kiloa hiilidioksidia, tämä kyseinen installaatio, joka vastaa, kun tein laskelmia, niin suurin piirtein 5000 kilometriä henkilöautolla ajelua. Tämmöisessä EUn ilmastopäästöhuutokaupassa, niin sen arvo on suurin piirtein 50-60 euroa, riippuu suhdanteista, kuinka paljon tämmöisessä päästökaupassa ikään kuin tämmöisellä määrällä hiilidioksidia annetaan arvoa. Sitten taas jos mietitään tämmöistä enemmän niin kuin spekulatiivisempaa arvoa, eli sitä taideobjektien arvoa ja sitä mahdollisuuksia ja potentiaalia, mikä siinä olisi, niin puhutaan ihan erityyppisistä summista. Eli tässä oli näiden taideteosten ikään kuin yhteenlaskettu arvo, taiteilijoiden itsensä määritteleminen oli noin 30 000 euroa, joka olisi toteutuessaan, tämä on siis erittäin spekulatiivista, niin tuottanut 6 hehtaaria suojeltua ikimetsää tai 15 hehtaaria suoaluetta. Ehkä yksi semmoinen juttu, minkä tässä voisi vielä mainita tässä, niin mä olin jotenkin kauhean niin kuin iloinen siitä, huomatessani siitä, että kuinka paljon taiteilijat ikään kuin halusi asettaa semmoista tietynlaista niin kuin huolehtimisen henkeä tähän työskentelyprosessiin. Ja se Fanni Varjon teos, mikä tuossa näkyy aikaisemmin, niin mä voisin lukasta tästä nopeasti, mitä hän kirjoitti tästä työprosessistaan. Työskentelyni muistutti hoivaamista, ensin viemällä kappaleen työhuoneelle, puhdistamalla ja kuorimalla sen jäljelle jääneen kaarnan. Kaivoin kivenmuruset sen koloista ja uurteiden välistä, veistin puun sen lopulliseen muotoonsa ja hioin pinnan pehmeän tasaiseksi. Eli jollain tavalla mun mielestäni tämä, mitä tästä Fanni kirjoitti tästä teoksesta, niin kieli kauniilla tavalla siitä, että miten taiteellinen prosessi voi ottaa hyvin tällaiseen niin kuin intiimin ja läheisen suhteen valitsemaansa materiaalin ja valitseviinsa aiheisiin, jotka kietoutuu tietysti sitten tähän tematiikkaan aivan oleellisesti. Tätä hiilivarastoprojektia on nyt toteutettu kaksi näyttelyä. Tähän on osallistunut yhteensä yli 60 taiteilijaa Suomessa. Ja seuraavana tavoitteena mun on jatkaa tätä vähän toiseen suuntaan. Itse asiassa palata vähän niin kuin tämän idean sinne syntysaroille, tämmöisen pedagogisen toimintamallin kehittämiseksi. Ja tämä on nyt niin kuin työn alla ja hyvin tämmöisessä niin kuin suunnitteluvaiheessa vielä tämä seuraava vaihe. Mutta ideana olisi, että me käytettäisiin taas tätä tämmöistä jätepuumateriaalia, rakennetaan siitä erilaisia kasvatusastioita ja tämmöisiä veistosmaisia ikään kuin säiliöitä nuorten oppilaiden kanssa, peruskoulun oppilaiden kanssa. Ja näissä kasvatusastioissa voi sitten
kasvattaa taimia, puiden taimia, pensaiden taimia, jotka lopulta sitten ikään kuin kasvatusastioineen ja taimineen istutaan maahan, missä veistokset lahoaa ja muuttuu ikään kuin näiden kasvavien puiden uudeksi massaksi. Tässä oli jollain tavalla mun mielestäni hauska miettiä ja ylipäätänsä koko tämän prosessin aikana, että kuinka paljon erilaisia kysymyksiä se työskentely nostaa esille ja millä tavalla niitä voisi käyttää sitten ihan myös, niin kuin, myös peruskoulun opetuksessa. Mutta tuli mieleen sieltä, nostin esille, että ylipäätänsä tämmöinen ympäristötietoisuus, kasvattamiseen, siis kasvien kasvattamiseen liittyvä tematiikka, rakenteluun ja värkkäilyyn liittyvä oppiminen, mikä tulee näiden kasvatusastioiden tekemisestä. Hiilen kierto, tämmöisen ehkä abstraktimpana kysymyksenä, mutta todella tärkeänä tässä kirjoittaminen, koska mä oon pyytänyt myös taiteilijoita kirjoittamaan näistä prosesseista erilaisia huomioita. Ja sitten vielä kansalaisvaikuttaminen tietysti. Tässä oli mun esitykseni. Kiitos teille. Yes, kiitos Eero. Seuraavaksi puhuu kuvataiteilija Henri Airo, joka on toiminut Utopias Lahti kuvataidebiennaalin taiteellisena johtajana. Tervetuloa. Kiitos. Joo, eli mä oon Henri Airo, mä oon kuvataiteilija ja taidetyöläinen ja sitten teen oman taiteellisen työni ohella niin aika paljon töitä vapaalla kentällä. Ja oon toiminut tuossa Lahden valokuvataide ry:ssä pitemmän aikaa, nyt tällä hetkellä yhdistyksen puheenjohtajana ja sitten me ollaan tuotettu tällaista Utopias Lahti kuvataidebiennaalihanketta, niin mä oon toiminut siinä 2021 ja 2023 taiteellisena johtajana ja kerron vähän tästä kestävyysnäkökulmasta tässä meidän tapahtumassa tänään. Niille, ketkä ei tiedä, niin Lahden valokuvataide ry, eli VTRY, on 1923 perustettu valokuvataiteilijoiden paikallisyhdistys, eli me järjestetään näyttelyitä, taiteilijatapaamisia ja muuta semmoista Lahdessa. Joo. Eli mikä on Utopias Lahti, niin Utopias Lahti lähti liikkeelle 2021, kun Lahdessa oli toi Euroopan ympäristöpääkaupunkivuosi. Ja silloin meillä oli ajatuksena, että me haluttaisiin kehittää jonkunlainen paikallinen kuvataidebiennaali linssipohjaiselle taiteelle. Ja me saatiin sitten sieltä apuraha sen toiminnan aloittamiseen sieltä EU-ympäristöpääkaupunkihankkeesta. Tässä on niin kuin 2 kulmaa, millä me tehdään tätä, ja se ensimmäinen on ehkä aika tavanomainen. Me käytetään noita tyhjiä liiketiloja pääasiassa siihen festivaalin esittämiseen. Tässä on 2021 meidän päänäyttely tämmöisessä tyhjässä liiketilassa siinä keskustassa. Mutta sitten toinen isompi teema, mitä me pyritään löytämään, on se, että miten me voitaisiin kehittää linssipohjaisen taiteen biennaali, joka saa kaiken sen materiaalin, mitä me tarvitaan sen rakentamiseen, niin kiertotalouspohjaisesti, paikallisesti, ja sitten miten me voidaan jotenkin löytää keinoja, että niitä materiaaleja, mitä Lahden seudulla jää yli, voitaisiin hyödyntää sitten paremmin esimerkiksi kuvataidekäytössä. Ja meillä on aina, kun me suunnitellaan tätä tapahtumaa, niin semmoinen, mistä tuossa ehkä oli vähän aikaisemminkin puhetta, niin kuin kaksisuuntainen tarkastelukeino, että samanaikaisesti kun me valitaan joku teema, mitä se festivaali tarkastelee, esimerkiksi tässä vuonna 2023, niin sen festivaalin teema oli pako, niin me paitsi että me tutkitaan taiteen keinoin sitä teemaa, niin me katsotaan myös, että miten se meidän oma toiminta osallistuu siihen. Eli 2023 meidän teemana oli tutkia erilaisia keinoja, miten taide voi auttaa löytämään työkaluja vallitsevista järjestelmistä ulospääsemiseen. Ja sitten samalla valokuvataiteen erityisesti esittäminen niin hyödyntää paljon tosi energiaintensiivisiä ja vahingollisia materiaaleja, esimerkiksi vaikka papereissa ja muissa on paljon muovipohjaisia yhdisteitä ja muita, ja se tapahtuu tosi isoissa globaaleissa tuotantoketjussa, niin me haluttiin etsiä keinoja, että miten voitaisiin itse tuottaa se materiaali paikallisesti ja kestävästi, mitä me käytetään sitten sen valokuvataiteen esittämiseen, eli irtautuu niistä toimintatavoista, mitä me on aikaisemmin hyödynnetty. Ja tässä näkyy aika hyvin se, mihin se levittäytyy se festivaali viime vuonna. Noissa näyttelytiloissa niin se on enemmän ehkä yleisötyöllinen se meidän tavoite, että me pyritään tuomaan taidetta paikkoihin, missä ihmiset törmää siihen muutenkin, mutta tietysti nämä tilat on jo valmiiksi lämmitettyjä ja sitä kautta niin kuin säästetään sitten tietysti luontoa myös. Mutta se isompi teema on tosiaan tuo kiertotalous, ja me ollaan sitä varten rakennettu kiertotalousverkosto paikallisesti, joka koostuu eri yrityksistä, toimijoista, meidän muistakin yhteistyökumppaneista, keiden kanssa me tehdään muutenkin juttuja yhdessä.
Ja se lähtee vähän niin kuin liikkeelle siitä, että me ennen kuin me lähdetään suunnittelemaan sitä tapahtumaa, niin me mietitään, mitä tarpeita meillä on. Ja mä kerron tänään vähän semmoisista, mitä me 2023, millaisia ratkaisuja me ollaan kehitetty. Niin kun valokuvataiteesta on kyse, niin paperi on tietysti semmoinen ehkä isoin ja olennaisin materiaali. Ja me haluttiin tosiaan kehittää joku oma paperi. Ja sitten Lahdessa toimii tämmöinen Painovoima ry, jolla on grafiikan paja ja paperipaja. Ja he on kehittänyt tämmöistä puuvillapohjasta paperia, jota he valmistaa julkisten vessojen noista pyyhkeistä, niistä mitä jää yli. Ja sitten me heidän kanssa jatkokehitettiin sitä niin, että se soveltui mustesuihkutulostamiseen vähän paremmin kuin mitä se vielä siinä alkuvaiheessa soveltui. Ja sitä me käytettiin pääasiassa noihin teosten esittämiseen. Tässä on Daniel Chazalain installaatiosta kuva, jossa nämä muotokuvat täällä on pohjustettu kovalevylle ja nämä on sitä puuvillapaperia. Ja siinä on siitä vielä kiva materiaali, että se on täysin kierrettävissä uudelleen. Eli me ollaan nyt sen näyttelyn jälkeen sitten kerätty ne pois, irrotettu ne niistä kovalevyistä ja sitten voidaan muuttaa se massaksi. Sitten taas seuraavaa tapahtumaa varten. Ja tässä on toinen esimerkki meidän työpajaohjelmasta. Me tehtiin paikallisten kuvataidekoulujen ja lukijoiden kanssa tämmöinen nuorten työpajaprojekti, missä me mietittiin, että se paperi voisi soveltua myös hyvin tämmöiseen syönotypiä vedostamiseen, mikä on suhteellisen matalasti ympäristöä kuormittava vedostusmenetelmä. Ja sitten me tuotettiin se työpaja ja sitten oppilaat vedosti niitä kuvia sen lopuksi sille paperille ja me tehtiin niistä näyttelyä. Eli tämä on myös, me yritetään löytää ja vähän tutkia, että miten me voidaan käyttää näitä materiaaleja siinä toiminnassa sen tapahtuman sisällä. Toinen esimerkki on tässä kutsunäyttely, mikä me järjestettiin 2023, jossa me kutsuttiin Suomessa työskenteleviä kuvataiteilijoita niin kuin esittämään olemassa olevia teoksia Lahdessa, mutta sitten me tarjottiin meidän materiaaleja heille, että voi jatkaa ja laajentaa niitä teoksia niiden materiaalien pohjalta. Ja yksi toinen paperimateriaali, mitä me hyödynnettiin Lahdessa, on tämmöinen painosepät, lehtipaino, tai oli vielä silloin. Ja heiltä jää joka päivä semmoinen 40 metriä sitä sanomalehtipaperirullan ylijäämää yli, koska ne ei pysty sitä rullan loppua ajamaan sen koneen läpi. Ja Noora Sandgren esimerkiksi, siitä me vietiin hänelle näitä rullia paljon ja päätettiin tekemään tosi iso tämmöinen teos, mikä on olemassa vähän kuin pienikokoisena, mutta se sopi temaattisesti se mittakaava, se siihen uuden elementin ja sitten sen lisäksi Noora kirjoili siitä tämmöisen toisen teoksen, jonka hän varjasi syönotypialla. Eli se materiaali toimii myös vähän semmoisena uuden alkuna siinä. Tässä on Fotofus nuorten ryhmän valokuvataiteen museon kanssa toteutettu näyttely, missä me taas tarjottiin sitä sanomalehtipaperia vähän niin kuin alkupisteenä, että he saa käyttää sitä ja suunnitella sen pohjalta sitten installaation tuohon tilaan, mikä meillä oli sille näyttelylle. Toinen materiaali, mitä me käytetään paljon, on puu. Ja sitä varten me tehtiin yhteistyötä rakennusyhtiö Hartelan kanssa ja me sovittiin heidän kanssaan, tai heillä oli tämmöinen kiertotalouskoordinaattori, jonka kautta me päästiin sitten näille työmaille tutkimaan, että mitä puujätettä sieltä oikeastaan siitä rakennusteollisuudesta Lahden seudulta jää yli. Ja sitten vierailtiin muutamalla työmaalla 5 kuukauden aikana keräämässä sitten kaikkea, mitä me ajateltiin, että me voitaisiin hyödyntää. Ja tässä ehkä oli semmoinen, mitä me ollaan tämän tapahtuman aikana opittu, että jos se tapahtuma tuotetaan kiertotalouspohjaisesti, niin silloin se vähän niin kuin pitää kääntää ympäri se suunnitteluprosessi, että me lähdetään liikkeelle niistä materiaaleista, kerätään niitä pitkän aikaa ennen kuin me aletaan oikeastaan vielä suunnittelemaan niitä näyttelyitä. Ja sitten siinä vaiheessa, kun meillä on sitä materiaalia, niin se on taiteilijoiden kanssa vähän sellaista keskustelua ja neuvottelua, että miten me saadaan se teoksen ajatus vähän niin kuin esiin parhaalla mahdollisella tavalla. Että tässä on Ghouled Ahmedin teoksesta installaatiokuva meidän päänäyttelystä, jossa näkyy myös aika hyvin toi tila, miten me suhtaudutaan näihin tai näihin vajaakäyttötiloihin myös siinä näyttelyssä. Että tämä on ihan Lahden keskustassa Kauppakadulla tai Aleksanterin kadulla oleva tila, joka on ollut entinen liiketila. Ja me pyritään siihen, että me oikeastaan muokata niitä ollenkaan, vaan me jätetään se näkyviin se alkuperäinen käyttötarkoitus tai edellinen käyttötarkoitus. Ja me ollaan vaan väliaikaisesti siellä, koska se on väliaikainen tapahtuma. Tässä on vielä, siitä puumateriaalista, niin osana sitä meidän tuotantomallia, niin me ollaan nyt molempina toteutuksena palkattu erikseen puuseppä, joka kanssa me sitten jatkojalostetaan ja tehdään siitä materiaalista uutta. Tässä on meidän festivaalikirjakauppa 2023 vuodelta, mikä me tehtiin Temporary Bookshelf-projektin kanssa yhdessä. Ja sitä varten
Patrik Kuoppamäki, meidän puuseppä, suunnitteli niistä ylijäämämateriaalejen pohjalta noi kalusteet tänne, mitä käytettiin siinä kirjakaupassa ja sitten kirjamessuilla, mitä me järjestettiin samassa tilassa. Ja se, kaikki nämä rakenteet, kehykset, kaikki muu on sitten sen puusepän suunnittelemaa sen pohjalta, mitä meillä on niin käytettävissä. Lopuksi on muutama ehkä ajatus, tai sellainen ylemmän tason ajatus, mitä meillä on ollut tehdessä, niin tavallaan tapahtumassa, niin kuin, mikä sopii hyvin linssipohjaiselle taiteelle, koska se on usein lähtökohtaisesti digitaalisessa muodossa. Ja sitä ikään kuin sit tehdään fyysiseksi esittämistä varten eri yhteyksissä. Tai se on semmoinen prosessi, minkä kanssa me ollaan usein tekemisissä. Niin siinä yhteydessä me vähän niin kuin ehdotetaan, että sitä taidetta voi tuottaa ja näyttää eri tavalla eri konteksteissa. Että tarviiko sen biennaalikonseptin välttämättä tuoda jotain kaukaa tai tehdä jotain hirveän kestävää, koska se on lyhytaikainen tapahtuma. Että voiko se perustua enemmän siihen, että paikallisesti materiaalia, erilaiset asiat tulee yhteen, muodostaa jotain ja sitten sen jälkeen siirtyy eteenpäin sen tapahtuman jälkeen. Esimerkiksi näille pöydille niin me yritettiin löytää eri käyttötarkoituksia, kaikki kehykset muut, me yritetään antaa niitä eteenpäin paikallisesti ja sitten jos se ei löydy, niin sitten me kierrätetään ne uudestaan. Mutta ei ole oikeastaan varmaan mun. Joo, kiitos. Kiitos Henri. Seuraavaksi kuulemme Kansallisgallerian Vihreä kädenjälki-ohjelmasta Sinebrychoffin taidemuseon amanuenssi Kersti Tainiolta. Ole hyvä, Kersti. Joo, kiitoksia myös mun puolesta. Ja mä esittelen nyt tässä lyhyesti Kansallisgallerian Vihreä kädenjälki-ohjelmaa. Kansallisgallerianhan kuuluu 3 taidemuseota, Atheneum, Kiasma ja Sinebrychoffin taidemuseo. Ja tämä meidän Vihreä kädenjälki-ohjelma, se on lähtenyt liikkeelle vuonna 2019 henkilöstön aloitteesta, eli meidän henkilökunta on halunnut kehittää museoiden toimintaa ympäristöystävällisempään suuntaan. Ja se lähti liikkeelle sillä tavalla, että meillä oli tämmöiset isot työpajat henkilöstölle, jossa syntyi sitten reilut 1000 ideaa siitä, miten me voitaisiin toimia kestävämmin. Ja sitten näistä ideoista on sitten jalostunut Kansallisgallerian strategiaan sitten tämmöinen vihreämpi ohjelma. Ja sen ideana ja ytimessä on se, että me oltaisiin hiilineutraali viimeistään vuonna 2035. Ja nyt tällä hetkellä ne keskeisimmät keinot on matkustuksen ja kuljetusten päästöjen vähentäminen, koska ne on ne kaikista vaikuttavimmat keinot tällä hetkellä. Ja näitä mä vähän esittelen tuossa lopuksi. Mitä me ollaan tehty tähän mennessä? Mä oon poiminut tähän nyt muutamia semmoisia viimeaikaisia, ei välttämättä kaikki keskeisimmät ja kaikki mitä me ollaan tehty, vaan se mitä me ollaan tehty ihan nyt viime aikoina tämän ohjelman puitteissa. Eli meillä on käytössä ekokompassi-sertifikaatti, sitten me ollaan päivitetty matkustusohjetta, meillä on uusi henkilöstöetuna työsuhdepyörä nyt tullut käyttöön. Museokauppa on tehnyt aika paljon töitä sen eteen, että saadaan tuotevalikoimaa vastuullisemmaksi. Sitten mä haluaisin nostaa tuosta yhtenä mun mielestä semmoisena keskeisenä näyttelyohjelmiston supistamisen, eli että me tehdään vähemmän näyttelyjä kuin aikaisemmin, koska se tavallaan iskee suoraan siihen meidän näyttelytoiminnan ytimeen. Me yksinkertaisesti tehdään vähemmän, tarjotaan vähemmän sisältöjä, mikä tarkoittaa, että me kulutetaan vähemmän. Sitten tämmöinen kaikista ehkä merkittävin asia tähän mennessä, merkittävin teko, joka on ollut mahdollista just sen takia, että tämä on Kansallisgallerian strategiassa mukana, tämä vihreä kädenjälki, niin tämä on tämä kiinteistöjen sähkönkulutuksen, tai siis sähkön vaihtaminen tuulisähköön. Se tapahtui 2021.
Ja museothan on hirveän energiasyöppö ja meidän kiinteistöt kuluttaa tosi paljon sähköä ja sen takia tämä on tosi merkittävä asia meille. Tämä pienensi meidän hiilijalanjälkeen noin 70% tämä tuulisähköön vaihtaminen. Ja sitten Ateneumin katolle on nyt myös suunnilleen vuoden ajan siellä on ollut aurinkopaneelit, jotka tällä hetkellä niiden kapasiteetti riittää 3. kerroksen eli vaihtuvan näyttelykerroksen valaisemiseen. Sitten haluaisin tuoda esiin sitä, mitä me tehdään ihan justiinsa nyt tällä hetkellä. Meillä tämän vihreän kädenjäljen ideana on ollut se, että tehdään näitä pieniä arjessa näkyviä konkreettisia asioita, joihin pystyy jokainen niin kuin itse tekemään, itse nostamaan esiin, itse vaikuttamaan. Ja sitten sen lisäksi tämmöisiä isompia strategisia tavoitteita. Ja jos me ajatellaan niin kuin tätä matkustamista ja kuljetuksia, niin kuin mä äsken sanoin, niin nämä liittyy suoraan siihen meidän näyttelytoiminnan ytimeen. Että me voidaan ajatella, että esimerkiksi tämä sähkösopimuksen vaihtaminen, niin se on taloudellinen investointi, se maksaa aika paljon, mutta se on silti niin kuin siinä mielessä helppo teko, että se sähkö, meillä on edelleen yhtä paljon käytössä sähköä. Me voidaan käyttää sähköä samalla tavalla kuin me käytettiin sitä ennenkin. Et se ei sillä lailla mene siihen niin kuin identiteettiin ja toiminnan ytimeen. Mutta sen sijaan kuljetusten ja matkustamisen vähentäminen, niin se menee sinne meidän museotoiminnan, näyttelytoiminnan tämmöisen niin kuin kansainvälisen profiilin ihan sinne niin kuin ytimeen. Me joudutaan luopumaan saavutetuista eduista. Meidän täytyy toimia niin kuin toisella tavalla kuin aikaisemmin. Ja tässä sitten mä haluaisin esitellä ihan näitä konkreettisia niin kuin asioita, mitä me ollaan nyt tehty. Et koska tämä kaikki alkaa ja jatkuu ja varmaan päättyykin tosi semmoisilla konkreettisilla tavoilla, niin nyt meillä on ollut lähdetty koekäyttämään, kehitelty niin kuin ihan kollegiaalisesti tämmöistä niin kuin kuljetusten päästöjen vähennyslaskuria. Tässä nyt vaan tämmöinen yhteenvetosivu keksityillä niin kuin koeluvuilla, mutta tämä on ihan vaan tämmöinen Excel-taulukko, mihin me kirjataan kaikki meidän kuljetukset. Ja sitten tämmöisillä kertoimilla ja sitten koitetaan pitää niinku kirjaa siitä, että miten paljon näitä matkoja yksinkertaisesti kertyy. Ja myöskin sitten ihan viimeisenä tämä, mitä minäkin olen ollut tässä kollegoiden kanssa ihan viime aikoina tekemisessä, ihan kauhean näköinen Excel siis, mutta tämä on nyt, tässä on ollut siis ideana vaan, että me saadaan meidän matkustamisen niin kuin matkoja kirjattua jonnekin kaikki paperille, jotta me voidaan itse nähdä se, että pysytäänkö me tavoitteissa, kuinka paljon me kulutetaan. Kiitos. Kiitos Kersti. Seuraavaksi puheenvuoro kuvanveistäjä ja Mustarinta-seuran jäsen Saara-Maria Karirannalta. Tervetuloa. Mistä mä saan ton? Joo. Mustarinta-seura on perustettu vuonna 2010 tavoitteena luonnon ja nykytaiteen monimuotoisuuden turvaaminen. Seuran toimintaan kuuluu tutkija- ja taiteilijaresidenssien järjestäminen, julkaisutoiminta, tapahtumat sekä näyttelytoiminta. Liityin Mustarindaan 2012, koska halusin vaikuttaa yhteiskuntaan. Mustarindan koin yhdistävän mielekkäällä tavalla teoreettista ja kehollista ymmärrystä toimintaan, joka luo toivoa paremmasta tulevaisuudesta. Kuvataiteilijana pidän kehollista ymmärrystä osana ihmiskunnan ajattelua ja kehitystä ja koin ongelmallisempana pelkkään kielelliseen tai matemaattiseen argumentointiin pohjautuvaa hallinnon rakennetta. Rakenteellisesti tai tilastollisesti mikään ei kuitenkaan ole mennyt parempaan suuntaan yhteiskunnan luontosuhteen tasolla näinä vuosina, jotka olen elänyt läpi Mustarindan kanssa. Ilmaston lämpeneminen kiihtyy, maankäyttösektori on muuttunut hiilinielusta päästölähteeksi. Tänä vuonna lentomatkat ovat lisääntyneet tasolle, jota ei koskaan olla vielä nähty. Luonnon monimuotoisuus kuihtuu, ilmastonmuutos tuntuu jo iholla omassa kodissanikin. Meillä on loppunut kaivosta vesi nyt 3 kesänä peräkkäin. Vaan jotain on kuitenkin muuttunut. Minä.
Olen muuttunut yhdessä Mustarinnan kanssa. Vuonna 2010 vierailin ensimmäistä kertaa Mustarindassa. Kurssilla, johon osallistuin, ei ollut pakkoa tuottaa teosta. Koin syvää helpotusta saadessani olla näennäisen tuottamaton yksilö tuottavuuden kasvuun keskittyvässä yhteiskunnassa. Öisessä ikimetsässä ilman valoja yhdessä vietetty hiljaisuus avasi kokemuksen, joka on seurannut minua tähän päivään saakka. Metsä suojeli pimeää ja karisti hetkeksi yltämme sosiaalisen ryhmähierarkian, joka oli rakentunut välillemme kieleen perustuvassa teoreettisessa yhteistoiminnassa talolla. Mustarindan pihalla lepäsi tuulimyllyn raato, metalliset lavat kohti taivasta. Sähkön tuotto talolle ei onnistunutkaan sen kautta. Myöhemmin tuli aurinkopaneelit, maalämpö, ilmalämpöpumppu. Ja kokeiltiin myös kontilla maatalousjätteen kompostoitumisesta syntyvän lämmön hyötykäyttöä. Off the grid ei näyttäytynyt mielekkäänä, mutta talon sisällä pyritään kohti energiasäätä. Ja 2019 laskettu hiilijalanjälki osoittaa ratkaisujen olevan oikean suuntaisia. Liikkuminen tapahtuu niin vähäpäästöisesti kuin mahdollista. On kokeiltu häkäpönttöautolla matkustamista, biokaasuauto oli käytössä pitkään. Nyt matkat ajetaan sähköautolla. Mustarindan mukana olen matkustanut junalla Madridin teokset matkalaukussa. Jos olisin yksin ollut lähdössä, tuskin olisin kehdannut pyytää tukea kalliimpaan matkustusmuotoon halvemman lentomatkan sijasta. Ryhmänä pyysimme ja Frame myönsi. Olen oppinut mallista, olen oppinut kokemuksesta. Olen nähnyt Riikan muovailevan teoksensa näyttelyn pihamaan maaperästä, kuullut Antti ja Paavon paneelikeskusteluja kiinalaisesta talouspolitiikasta, esitellyt kulttuuriministerille Tuomon teoksen, jossa Angry Birds pehmo on hunnutettu sinappiraidalle ja radio soittaa, jos soittaa Sibeliuksen Finlandian. Olen tavannut lampaan, jonka kerrotaan Mustarindan öisellä niityllä kuuvalossa tanssineen yksin, ja nähnyt Pauliinan käyttävän koko pohjalaisen tahdonvoimansa kieltääkseen lentämisen Mustarindan järjestämään kansainväliseen Frontiesin retreat-tapahtumaan. Tiedän Mirkon matkustaneen Soulin Biennalleen junalla Venäjän halki ja Mustarindan purjehtineen Nestorin purjeveneellä Tukholmaan tapaamaan taidevaikuttajia. Kukaan ei ole paheksunut minua tai kieltänyt tekemästä mitään. Kukaan ei ole pyrkinyt määräämään taiteeni sisältöä tai materiaaleja. Yhteisö on luonut uudet normit elämällä niitä läpi. Ja minä en ole enää vuosiin lentänyt. Materiaalinen käyttö on muuttunut ja muuttuu yhä. Olen aloittanut tohtoriväitöstutkimuksen, jonka kautta voin syvällisemmin paneutua rakenteelliseen muutokseen vaadittavan ymmärrykseen ja taiteen merkitykseen siinä. En ole valmis eikä Mustarindakaan. Jatkamme yhä etsintöjä kohti jälkifossiilisia käytänteitä. Nyt keskitytään ekososiaalisen hyvinvoinnin kautta vahvistamaan paikallisten yhteisöjen muutosjoustavuutta ekologisen murroksen keskellä. Sekä edistetään taidekansallispuistohanketta Kainuuseen yhdessä muiden toimijoiden kanssa. Vuosien kuluessa ja läpi eletty etsintä ei ole suoraa menestystarinaa, vaan on vaatinut erehdyksiä ja toisinaan tiukkojakin keskusteluja. Tärkeää yhdessä toimimisella on kuitenkin oppia erehdyksistä. Punnita päätökset keskustelun kautta, avoimena muuttamaan käsityksien tarvittaessa. Eikä se mitään, jos välillä eksyy. Mustarindassa olen oppinut vanhan sanonnan, jos eksyt metsässä, käännä hattu ympäri, löydät jälleen itsesi. Joka kerran, kun teemme päätöksen, joka auttaa kohti kestävää luontosuhdetta, tunnen toivoa. Jos me pystymme siihen, jossain on muitakin, jotka pystyvät. Kiitos, kun olette täällä tänään. Kiitokset Saara-Maria. Nyt kuvataiteilija Maria Pääkkönen kertoo meille Elokapinan haasteesta kulttuurialan instituutioille. Ole hyvä. Moikka kaikille. Mä oon tosiaan toiminut Elokapinassa. Mistä tää vaihtuu tää? Mä luulin, että joku käyttää näitä dioja, mutta Mä voin käyttää täällä. Ei mitään, mulla on vaan 2, ehkä mä selviin tästä. Mutta joo. Joo, mä oon toiminut Elokapinassa
vuodesta 2020 ja erityisesti viime aikoina tässä Elokapinan taideryhmässä, joka koostuu eri taiteenalojen taiteilijoista ja kulttuurialan työntekijöistä, taideopiskelijoista. Ja tämä ryhmä on toteuttanut erilaisia aktivistisia aktioita ja viime aikoina keskittynyt haastamaan kulttuuriinstituutioita mukaan toimintaan. Tämä Elokapinan sanoista tekoihin haaste kulttuurialan instituutioille on tällainen seuraava askel kohti konkretiaa, jota on jatkoa aiemmin taideinstituutioiden kanssa käydyille keskusteluille, jota me ollaan järjestetty viime vuonna Kuvataideakatemialla tämmöinen suuri taideaktivismikeskustelu ja sitten Ateneumissa toimijuuden uudelleenkuvittelun ilta. Ja näissä paneelikeskusteluissa aktivistit, taiteilijat ja sitten taideinstituutioiden johtajat on keskustelleet saman pöydän ääressä muun muassa instituutioiden vallasta ja vastuusta, mitä instituutioiden toimijuus voisi olla ekokriisissä ja sitten olisiko mahdollista aktivistien, taiteilijoiden ja taideinstituutioiden tehdä yhdessä tavallaan työtä elinkelpoisen planeetan puolesta. Ja näissä keskusteluissa on käynyt ilmi, että vaikka on pitkälti samat tavoitteet instituutioilla ja toiveet kuin aktivisteilla, niin nämä keinot ja niiden, ajatus niiden riittävyydestä eroaa aika radikaalisti. Eli näissä keskusteluissa taideinstituutiot on pitänyt riittävänä ja tarjonnut ensisijaisesti vaikuttamisen keinoiksi lähinnä kuratointia, taiteen sisällöillä vaikuttamista tai sitten omien päästöjen tarkastelua. Ja nämä on kaikki sellaisia asioita, mitä tarvitaan, mutta mikään näistä ei yksistään riitä tai edes yhdessä tai ole linjassa sen tilannekuvan kanssa, missä me tällä hetkellä ekokriisin suhteen eletään. Me ollaan menossa kohti 3 asteen katastrofaalista lämpenemistä ja me tarvitaan ehdottoman välittömiä kiireellisiä toimia, koko yhteiskunnan kaikki osa-alueet läpäiseviä rakenteellisia muutoksia. Ja Elokapina haluaa auttaa tässä taideinstituutioita. Me halutaan olla niin kuin samalla puolella, koska on myös havaittu, että löytyy halua toimia, mutta ei ehkä tiedetä, mitä tehdä. Ja tämä sanoista tekoihin haaste osaltaan vastaa siihen, ja tarkoituksena on tällainen sillanrakennustyö, tavoite yhdistää aktivistien ja taideinstituutioiden voimat ja resurssit. Ja olisi hienoa nähdä koko kulttuuriala yhdessä vastustamassa kovan ääneen fossiilikapitalismia ja hallituksen tuhopolitiikkaa. Ja Elokapina näkee ratkaisuna ennen kaikkea poliittisen toiminnan, päättäjien painostamisen, suoran toiminnan. Ja me halutaan kysyä, että voiko taideinstituutiot olla mukana tällaisessa toiminnassa ja jos voi, niin miten. Tähän sanoista tekoihin haasteeseen on kutsuttu mukaan yli 150 taideinstituutiota, joista parikymmentä vastasi, mikä on ehkä vielä vähän pieni määrä, toivotaan, että se nousee. Ja näistä suuri osa osallistui tämän haasteen ensimmäiseen osaan, joka oli 15.4. Taidehallilla järjestetty työpaja, jossa kuultiin aluksi asiantuntijapuheenvuoroja, ekologisten kriisien tilannekuva, vihreä kolonialismi, sitten oli luento artivismista. Sen jälkeen oli tällainen työpajaosuus, missä instituutiot pääsivät itse suunnittelemaan tällaisia aktivistisia aktioita, joita toivon mukaan tullaan näkemään kevään ja kesän aikana osana Elokapinan tämmöistä isoa uutta myrskyvaroituskampanjaa, josta löytyy muuten lisätietoa myrskynousee.fi. Tämä tulee olemaan Suomen historian suurin kansalaistottelemattomien aktioiden sarja. Ja tämä työpaja, siellä oli intoja ideoita. Kuultiin muun muassa mun suosikki kirjastoauto poikittain Manskulle. Menisin lainaamaan kirjoja. Aika hot. Sitten kuultiin myös pelkoja, tällaisia esteitä. Antaako johtoluvan? Jos täällä on instituutioiden johtoa, niin antakaa teidän työntekijöiden osallistua tällaiseen toimintaan. Sitten pelättiin rahoituksen puolesta. Nämä on kaikki silleen ymmärrettäviä pelkoja, mutta valitettavasti me ollaan sellaisessa tilanteessa, missä vaaditaan myös riskinottoa. Ja jos kukaan ei suutu, niin mikään ei yleensä muutu. Meillä on niin kulttuurivihamielinen hallitus tällä hetkellä, joka on siis taiteelliseksi heittämässä roskiin meidän kaikki ilmastotavoitteet. Että
tässä tilanteessa meidän on kaikki on niin kuin pakko toimia ja me tarvitaan kaikki mukaan kapinoimaan. Elokapina tukee aktiosuunnittelussa, osallistumisessa eri tavoin, tarjoaa neuvoja, miten instituutiot voi myös jakaa resursseja, tiloja. Yksi mukana oleva toimija on jo luvannut esimerkiksi omia tilojaan kansalaistottelemattomuuskoulutuksia varten, mikä on tosi hieno juttu. Voidaan myös auttaa instituutioita laatimaan omia julkilausumia liittyen tämän kampanjan teemoihin. Esimerkiksi ilmasto-oikeudenmukaisuus on yksi tämän myrsky nousee -kampanjan teema. Ja tässä haasteessa on mukana jo muun muassa Emma, Frame, Madhouse, Taidehalli, Kaupungin kirjastot, Oodi, Taidekoti Kirpilä, Annantalo, Stoa, Koko teatteri, ainakin, varmaan jotain muitakin. Jos tähän haluaa mukaan tai haluaa saada lisätietoa, niin kannattaa laittaa mailia taide@elokapina.me. Mulle voi tulla tuolla lounaalla vaikka juttelemaan myös. Sitten kannattaa tsekata tämä myrskynousee.fi. Ja ihan lopuksi mä haluan vielä sanoa, että meillä on tällä hetkellä käynnissä myös Venetsian biennaali ja taideinstituutiot ei voi pysytellä hiljaa tästä asiasta, että siellä on mukana Israel, joka tekee kansanmurhaa Palestiinassa. Tämä ei ole mitenkään irrallinen juttu ekokriisistä myöskään, koska Israelin harjoittama asuttajakolonialismin taustalla on myös kyseessä luonnonvarojen riistoa ja fossiilisten polttoaineiden hallinnasta kyse. Me ei voi olla niin kuin business as usual tässä tilanteessa. Meidän pitää vaatia pysyvä tulitauko, loppu kansanmurhalle, loppu apartheidille, loppu palestiinalaisten sorrolle. Mä toivon, että taideinstituutiot pystyy myös julkisesti vaatimaan näitä asioita. Kiitos. Kiitos Maria. Seuraavaksi Uudenmaan liiton Luoto-hankkeen projektipäällikkö Jaana Eskola kertoo kestävyystoimista kulttuurialalla. Kiitos. Mä viritän tähän vielä toisen tietokoneen. Yksi ei riitä. Kiitos aikaisemmista puheenvuoroista. Mä nyt tömäytän tämän tällaisen instituutiotasolle tämän mun oman puheenvuoron, mutta mennään napakasti. Eli hei kaikille, kiitos kutsusta tulla puhumaan tänne. Mä lyhyesti kerron teille Luoto-hankkeesta, eli luovien alojen ekologisen kestävyysmurroksen verkostohankkeesta, jota vedän tuolla Uudenmaan liitossa. Taustana sen verran, että Luoto-hanke käynnistyi vuonna 2022, 2 vuotta sitten ympäristöministeriön, Sitran, Uudenmaan liiton ja Taideyliopiston ja Aalto-yliopiston yhteistyönä. Ja se lähti siitä havainnosta, että monilla muilla yhteiskunnan sektoreilla on omat vihreät tiekarttansa, mutta luovilta aloilta tällainen puuttuu kokonaan. Eli ymmärrettiin, että me tarvitaan tällainen laajasti luovia aloja yhteen kokoava hanke. Ja meidän hankkeen tarkoituksena on ollut tunnistaa parhaita kestäviä toimintamalleja ja verkottaa toimijoita yhteen, jotta kestävyyssiirtymää voitaisiin mahdollisimman tehokkaasti edistää luovilla aloilla. Ja hankkeen ensimmäisen vaiheen tuloksena julkaistiin viime vuoden lopulla toimenpideohjelma Monimuotoiset luovat alat kestävyyttä rakentamassa, joka kokoaa yhteen niitä konkreettisia ratkaisuja luovien alojen keskeisiin kestävyyshaasteisiin. Ja se esittää konkreettisia toimenpide-ehdotuksia kullekin luovalle alalle. Eli me katsotaan tässä toimenpideohjelmassa 9 luovaa alaa, kuvataide tietenkin yksi niistä. Ja luovien alojen hiilijalanjäljen pienentämiseen tähtäävien toimenpiteiden lisäksi tämä toimenpideohjelma tuo mukanaan myös luonnon monimuotoisuutta ylläpitäviä toimenpiteitä. Ja näitä ollaan siis pyritty kokoamaan helposti lähestyttäviksi ja konkreettisiksi toimenpiteiksi, joita voisi soveltaa ja ottaa käyttöön eri kokoisissa organisaatioissa. Ja tuo toimenpideohjelma löytyy Uudenmaan liiton sivuilta uudenmaanliitto.fi/luoto. Se voi ladata sieltä. Ja me järjestettiin viime vuonna 12 osallistavaa työpajaa, joissa tunnistettiin keskeisiä, tehokkaampia keinoja edistää kestävyyssiirtymää sekä myös niitä hidasteita kestävyystyölle. Ja ehkä nyt tiivistäen 2 sellaista keskeistä haastetta organisaation kestävyystyölle on resurssien puute ja tiedon ja osaamisen puute. Ja meidän hanke jatkuu EU:n rakennetukiavustuksen turvin nyt seuraavat 2 vuotta ja me pyritään nimenomaan keskittymään nyt siihen tiedon ja osaamisen lisäämiseen. Me tullaan järjestämään tänä syksynä ja ensi keväänä kestävyyskoulutusta eri luovien alojen toimijoille. Ne on avoimia kaikille ja maksuttomia, sinne tervetuloa mukaan.
tiedotamme niistä vähän myöhemmin lisää. Ja sen lisäksi myös luotohankkeella on verkosto, eli nimeltään Kestävyyden kehittäjät-verkosto, vertaisverkosto, joka kokoontuu nyt seuraavan kerran 10.5. perjantaina Teamsissa. Ja verkosto on avoin kaikille luovien alojen kestävyystyön parissa toimiville. Sinne mukaan laajoin joukkoon tervetuloa. Ja tämän lisäksi mekin rakennetaan verkkoalustaa, joka valmistuu tämän vuoden lopulla. Ja Luoto-verkkoalustan tarkoitus on koota yhteen kaikki nämä verkkoalustat, joita on nyt paljon ja tulossa lisääkin, ja toimia sellaisena sateenvarjosivuna, mistä kaikki luovien alojen kestävyystyö on helposti löydettävissä. Ja kunnes tämä verkkoalusta valmistuu, meidän löytyy parhaiten linkkarista. Kannattaa seurata meitä siellä. Mä lopetan tähän. Mä tiedän, että me ollaan vähän jäljessä aikataulusta. Kiitos. Kiitos Jaana. Joo, hei, meidän workshopien paimenet. Tässä kohtaa voisitte ehkä siirtyä lounalle, niin ehditte valmistelemaan ne workshop-tilat. Pahoittelut, että missaatte meidän viimeisen puheenvuoron tässä osiossa, eli Kalle Korhosen Koneensäätiön tiede- ja taiderahoituksen johtajan puheenvuoron. Mutta tämän jälkeen lounasta tiedossa. Yes, kiitos Kalle. Joo, kiitos kutsusta. Ei ole dioja. No niin, Koneensäätiö, se on suurehko taiteellisen työn rahoittaja Suomessa ja mehän mistä meidän raha tulee, ehkä se on hyvä sanoa aina. Ei ole niin, että Kone Oy myöntää rahaa Koneensäätiölle, vaan säätiö on suuri osakkeiden omistaja, eli kapitalistinen toimija, ja sitä saamistaan osingoista sitten jakaa rahoitusta tieteen ja taiteen tekijöille. Meillä ensisijainen arvo on tieteen ja taiteen vapaus, eli me ei edellytetä säätiön tukemilta taiteilijoilta tai tieteilijöiltä mitään tiettyä teemaa, mihinkään tiettyyn teemaan niin kuin käsittelyä, mutta sitten toinen tärkeä arvo on ekososiaalinen sivistys, joka sitten vaikuttaa hakemusten arvioinnissa ja muita. Esimerkiksi pitkäjänteisyys, joka on tässäkin niin kuin monessa esityksessä näkynyt, miten tärkeää on se, että pitkäjänteistä työtä tuetaan. Ja et sinänsähän ehkä voi näyttää siltä, että usein, että pitää tehdä johonkin tiettyyn teemaan liittyvää työtä, jotta saa rahoitusta Koneensäätiöltä. Näinhän ei todellisuudessa ole, vaan me voimme tukea kaikkea taiteellista työtä eri taiteen aloilla teemasta riippumatta. Ja meidän mielestä myös taiteellinen työ jo sinänsä haastaa tätä ekologiseen kestämättömyyteen pohjautuvaa yhteiskuntaa. Mutta me on itse arvioitu myös meidän hiilijalanjälkeä, eli sekä säätiön niin kuin työntekijöiden että säätiön tukemien henkilöiden aiheuttamaa kokonaishiilijalanjälkeä. Ja samoin viime vuonna aloitettiin myös luontojalanjäljen arviointi, eli luontohaittojen arviointi. Siinä on vielä tekemistä, että miten sitä kehitetään, mutta hiilijalanjäljen arvion perusteella niin jo on siirrytty siihen, että ei tueta kotimaan lentämistä. Joo, mutta sitten tietysti täytyy mainita, että meillä on tällä hetkellä teemahaku, jossa teema on rajattu. Ja kuvataiteen tekijöiden myös kannattaa muistaa, että meillä on tämä metsän puolella aloite ja siihen liittyvä haku, johon voi jättää hakemuksen ympäri vuoden. Ja teeman pitää todellakin liittyä metsään, eli jos ei liity metsään, ei kannata hakea. Rahoituspäätöksiä tehdään 3 kertaa tänä vuonna. Ja tässähän on tuettu, tässä siis tuetaan tieteellistä työtä, taiteellista työtä tai sitten aktivismia tai journalismia, joka liittyy niin kuin tieteeseen ja taiteeseen. Tässä on myös tuettu just Elokapinan tiedetaidehanketta. No se, mikä meillä on niin kuin periaatteena, että mehän tuetaan sekä henkilökohtaisilla apurahoilla taiteentekijöitä että rahoituksella työstä aiheutuviin kuluihin. Ja tämä on tärkeää muistaa, kun hakee säätiöltä rahoitusta. Ja me tiedetään, että liikkuminen paikasta ja maasta toiseen usein on tärkeää myös taiteellisen työn kannalta, mutta me kannustetaan matkustamaan maata pitkin, jos siihen on ajallisia ja henkilökohtaisia mahdollisuuksia. Ja
Vielä ehkä mainitsen, että säätiö ylläpitää Saarenkartanon residenssiä Mynämäellä, jossa toteutetaan mahdollisimman ekologista residenssitoimintaa. Kiitos. Kiitos Kalle ja kiitos kaikki meidän mahtavat puhujat. Nyt voisimme siirtyä lounaalle. Palataan auditorioon 13.45. Joo, 13.45. Kiitos.